sarjakauden avausottelu PK-Hulmissa Vantaa ONS takana 2-1 voitolla kausikäyntiin. Netto, kun Sorosa Breyer päälle myös miettii tästä ekasta liigamatsista. No, vähän kaksijakoiset. Hyvät fiilikset siitä, että saatiin 3 pistettä ja se on niinku ihan kaikista tärkein asia, kun kausi alkaa. Mutta kyllä toi nyt pelillisesti ei ollut ehkä sitä, mitä me haluttiin nähdä, mutta siellä oli paljon hyvää, että kyllä me nyt tyytyväisiä ollaan. Joo, just toi, mitä Netto sanoi, että tavallaan voitto, totta kai pitää olla tyytyväinen. Mutta, ja eka peli oli niinku hyvät fiilikset ja oli intoa, mutta sitten kentällä oli just vaikeeta, että vastustaja oli semmonen aika niinku tiivis niinku tossa hyökkäysalueella varsinkin, että loi meille sille hankalia paikkoja välillä, mutta tyytyväinen voitto. Mitkä on ne keskeiset asiat, mitkä otetaan mukaan ensi viikonloppujen Jesperin? No, halu ja se välillä oli tosi hyvää pallopitoa. Luotiin paljon maalipaikkoja, mutta siinä siis maalipaikoista pitää tehdä enemmän maaleja. Hyvä fiilis. Niin tänään Netalle yksi osuma ja esityä toiseen, niin kerropa vähän noista osumista. Joo, eka meillä oli vähän siinä prässi päällä ja mä näin, että se menee sille topparille, että sillä tulee haastava pallo, niin lähdin siitä paineista ja osasin vähän ehkä odottaa sitä, että se tatsi karkaa ja siitä pääsin viimeistelemään. No, sit se syöttö nyt oli, mulla oli aika montakin paikkaa syöttää samanlainen, että sitä haettiin siinä 3 kertaa ennen kuin saatiin, mutta tuosta vasemman laidan kautta ja sitten karkin päähän, ja jos karkille pistää päähän, niin kyllä se sitten tekee. Ja vielä oikeastaan päällimmäisenä, että nyt pitkästä aikaa taas Myyrmäen stadionilla ja kotiyleisö edessä, miltä se tuntuu? Ihanaa, ja ihanaa, että kausi alkoi, kiva pelaa ja kiva, että yleisö pääsee paikalle ja toivottavasti tulisi enemmänkin ihmisiä. Kyllä, samaa mieltä kuin Roosa, että kyllä me ollaan odotettu, että pääsee tänne Myyrmäen pyhättöön pelaamaan. Täällä me ollaan turvassa ja kotona ja täällä onnistutaan.